Hello, hello! Siitä lähtee viikon viisasteluklubi, mutta muistutan sitä ennen, että tätä kanavaa voi tukea patreon.comissa. Siellä on 3 jäsenyyttä, 3 euron ja 5 euron jäsenyys ja sitten överiöky wiwow jäsenyys niille, jotka pesevät lattiansa domperin joolla ja heittelevät 500 taksin ikkunasta säännöllisin väliajoin ulos 10 kuukaudessa. Ja siihen tulee mukaan sananvapautta perkele kahvimuki. Mutta tervetuloa! Tere Sammanlahti ja Sami Miettinen. Kiitospa. Kiitos, kiitos. Ja katsojille vielä muistutus siitä, että tähän klubiinhan jäseneksi pääsee, jos on aina oikeassa ja jälleen kerran. Edelleen. Jälleen kerran. Ja, mä oon monen kertaan kattonut läpi nämä meidän aikaisemmat ja mä en ole löytänyt yhtäkään virhettä sieltä. Kerta kaikkiaan tämä on todistanut jo itse itsensä tämä meidän konsepti. Näin on. Mennäänkö tähän Britannian ongelmiin? Siellähän ei saa bensaa. Sami, kun sä oot Britanniasta melkein kotosin. Joo, practically British. Joo. Ja täytyy tässä alkuun sanoa, että mäkin muuten maksan 3 euroa kuussa sulle, että kannattaa. Siellä voi keskustella, se on salaisia keskustella. Kannattaa se on muuten totta, jo. Joo. Mutta mä lähden tuonne itse asiassa tyttären häihin, se on päätynyt Britin kanssa menee naimisiin. Ja mä luulen, että lentokerosen ja lintää riittää just, että pääsin niinku Finnairilla sinne, mutta sitten alkaa ongelmat, siellä on niinku taksit ja muut kulkuvälineet, niin ilmeisesti ei vaan yksinkertaisesti löydä bensaa, ja sitten kaasua ei löydy. Nämähän molemmat tämmöisiä fossiilisia polttoaineita, ja miten tässä nyt näin piti käydä, että siis tietysti voitaisiko me syyttää niin kuin Suomessa aina tehdään, että Brexit hyvin pahaa, ikävää. Vai löytyisikö tähän joku ehkä sitten energiapoliittinenkin syy? Mun mielestä voitaisiin tätä lähteä maistelemaan. No, jos otetaan toi Brexit-homma, niin kyllähän siellä nyt on aika päin peetä neuvoteltu se, että esimerkiksi niin kuin vieläkin on tämä Lontoon City, niin ei ole saanut sopimusta EU:n kanssa, ja se on tehty sillä vaiheittain. Mutta sieltä puuttuu nämä niin kuin alempipalkkaiset työntekijät, koska sieltä maahan tulo estettiin. Ja ehkä tämä niinku aikaisemmin jaksojen teemat, että jos sä vedät niinku rajat maan ympärille, niin kuin Suomessa tehdään, siis tuolla pääomille ja muille, niin kyllähän siitä niinku markkinataloudessa ongelmia tulee. Tämä nyt olisi ainakin yksi selitys tällä. Niin, ja siinähän siis käytännössä on niin, että nämä rekat jättää sen kollin siihen rajalle, ja siitä eteenpäin sen pitäisi sitten hoitua Britannian omin voimin, mutta kun siellä ei tosiaan ole rekkakuskeja, jotka suostuu siihen hintaan ajamaan niitä rekkoja, niin se on ongelma. Siihen toki liittyy myös se, että koronan myötä sieltä on lähtenyt paljon kotimaihinsa ihmisiä, jotka normaalisti on. Mutta se, mitä Britannia on nyt tehnyt, niin sehän on määrännyt armeijan sinne ajamaan näitä rekkoja. Mä mietin just, että Alkaa haiskahtaa semmoiselta sosialistiselta yhteiskuntakokeilulta, että ensin laitetaan vähän rajoja kiinni ja estetään vapaata markkinataloutta ja menee muutama hetki, niin sitten on armeijakadulla. Joo, ja sitten mä mietin, että onko Britanniassa palkka-armeija vai miten se toimii siellä? Joo, kyllä siellä on. Joo. Siis ydinaseet myös, jotka poistuu täältä EU:n arsenaalista painoa. Ranska. Mutta miettikää nyt, kun siellä on joku nuori kaveri ollut silleen 16-vuotiaasta saakka, että saatana, hänestä tulee kunnon sotilas ja rekrytoituu Britannian armeijaan. Ensimmäinen käsky käy, niin ajamaan bensa-autoa. Kyllä. No, mutta se on sitä sisäisen turvallisuuden hoitamista sitten. Mutta onhan tämä aika, ehkä tämä jonkinlainen manifesti sille, että mitä voi tapahtua, jos ruvetaan oikeasti laittaa rajoja kiinni työvoimalta, oli se sitten pienitulosta tai matalasti koulutettua tai suuritulosempaa ja korkeasti koulutettua, että mäkin haluaisin tähän suomalaiseen maahanmuuttokeskusteluun esimerkiksi sen kulman, että keitä tänne oikeasti halutaan, mitä töitä heidän halutaan tänne tekevään ja muuta, mutta mun mielestä ei ole ollenkaan niin yksiselitteistä, että voidaan laskea vaan, että no jos tämä maahantullut henkilö maksaa näin paljon veroja ja sitten hän saa tietyn määrän tulosiirtoja, niin se on sitten plus miinus nolla tai mikä niiden erotus on, vaan siis, että jos me ei saa heitä, jotka suostuu tekemään vähän pienemmällä palkalla duunia, niin sitten osa duunista jää tekemättä. Ja nyt esimerkiksi Briteissä, joka on kuitenkin vahvasti, heidän talous on nojannut maahanmuuttoon käytännössä koko imperiumin olemassaolon ajan, niin nyt kun tuli tämmöinen äkillinen mullistus, tai oikeastaan tuli musta joutsen koronan muodossa ja sitten Brexit, niin yhteisvaikutus näyttää olevan aika murhaava sisämarkkinalle. Joo, mä haastattelin Vesa Kanniaista tässä tälle kanavalle, joka on siis tutkinut tätä maahanmuuton kansantaloudellisia vaikutuksia. Sitten se tulos on tämä, että työperäinen maahanmuutto on käytännössä aina kansantaloudelle hyödyllistä. Se ei kuitenkaan tarkoita sitä, että se olisi julkistaloudelle hyödyllistä. Eli se voi olla valtion taloudelle edelleen haitallista tai sanotaan nettonegatiivista, vaikka se on sinänsä kansantaloutta kasvattava. Mutta humanitaarinen maahanmuutto on siis selvästi
erittäin kallista tälle kohdemaalle. Mutta nyt tässä se olennainen pointti on just se, että okei, että aina kun jengiä tulee duuniin, vaikka ne tulisi silleen, että ne tekee töitä ja saa tulonsiirtoja, silti se kasvattaa bruttokansantuotetta, koska hehän tuottavat tavaraa tai palvelua. Mutta se voi samaan aikaan olla tosiaan siis valtiontaloudelle negatiivinen se lopputulos, mikäli he saa tosi paljon tulonsiirtoja. No joo, ja sitten se ongelma, mikä suomalaisessa järjestelmässä on, että jos tänne pääsee muutamaksi vuodeksi töihin, niin sitten jo teoreettisesti katsotaan niin integroituneeksi yhteiskunta, että vaikka jäisikin tuille tai jäisikin työttömäksi, niin sitten sua ei oikeastaan enää saada pois maasta. Ja esimerkiksi Jenkeissä mun mielestä on järkevästi tämä homma ratkaista, että kun nämä töihin, niin nää tuut työluvalla, ja niin kauan kun sulla on duunia, niin nää saat olla maassa. No näet silloin saa niitä julkisia palveluita, mutta näet myöskään maksa tiettyä osaa sosiaaliturvamaksuista, mitä sun palkasta muuten menisi. Ja sitten kun sun duunit loppuu, niin sulla on karenssiaika, jonka aikana nää etit itsellesi uuden, tai sitten nää lähdet pois. Niin käytännössä siis antelias sosiaaliturva ja avoimet rajat ei toimi. Ja jompikumpi kosahtaa jossain vasta. Yhdysvalloissa tietysti, että sen kun tulet sinne matkalaukkujen kanssa, kokeile mitä haluat. Jos epäonnistut, niin eipä me paljon sua sen jälkeen täällä auteta. Että ei, teet niin. Se on just noin siis toi Kanniainen on frendi, ollaan sen kanssa pari kirjaakin tehty, niin matikkahan menee sillä, että jos julkiset kokonaismenot on 60, melkein 60 pinnaa suhteessa BKT, tärkeitä suhteessa BKT, en mennyt vasemmista ansaa, niin, sitten jos se BKT nousee pikkasen, kun sä teet vähän töitä, niin, ei se niin kuin hirveästi auta siihen suhteeseen. Kyllä, kyllä. Mutta mä tuossa mainitsin toisenkin syyn tähän Brexittiin, tai siis Englannin ja Britannian ahdinkoon, eli energiapolitiikka, niin jos mä sallin, niin hypätään toisen viikon aiheeseen. Joo. Saksan maalla, joka on de facto sitten EUn vahva taho Ranskan kanssa, koska britit nyt lähti pois, niin noilla kahdella mennään. Niin niillä on mun mielestä niinku erittäin kummallinen energiapolitiikka ollut tämmöinen. Sillä on nimi Energiewende, joka kai tarkoittaa tämmöinen energiakäännöstä. Mutta käännyttiin fossiilisiin polttoaineisiin, lopetettiin esimerkiksi ydinvoima, ja nyt tästä on niinku vaalit tullut, ja sitten vihreät ja liberaalipuolue tuli siellä käytännössä kolmanneksi, ja nyt ne sopii keskenään, että kumman pääpuolueista ne ottaa sitten hallitukseen heidän kanssaan. Joo, tämä on ihmeellinen tilanne siellä, että vaalivoittaja ei pääse oikeastaan neuvottelemaan mistään. Hei, mutta tämähän Suomessa, mitäs keskustelu muuta tekee täällä, kun päättää, mitä hallitus tekee. Mutta tai siis he saavat tätä suomalaista mallia maista, että kolme puoluetta perustaa hallituksen. Kyllä, siis Saksassahan on tähän saakka ollut aina tämmöinen yhden tai kahden ison puolueen niin kuin jyräämä hallitus, ja nyt sitten tulee tämä monipuoluehallitus sinne ensimmäistä kertaa, niin siellähän nyt tämä vihreät ja liberaalit, jotka on kimpassa, niin liberaalit on oikeasti liberaaleja siellä, siis talousliberaaleja, että ne on sitä mieltä, että julkinen sektori ajetaan alas ja niin kuin mennään Amerikan mallilla, ja vihreät taas on kuin Suomen vihreät, eli sosialisteja, joo, niin miten nämä ikinä saa, tiedätkö, niin kuin kimpan aikaan siellä, että ei helvetissä voi olla. Sepä se on jännä nähdä, ja oikeastaan niin kuin pienellä aasisillalla katso takaisin siihen energiapolitiikkaan, niin nythän eniten huolettaa se, että jos Saksa jatkaa Energiewenden linjalla, niin jo nytten Euroopassa maakaasun hinta nousee, päästöoikeuksien hinta nousee. Energiewende aloitettiin siis 2000-luvun loppupuolella silleen niin järjestelmällisesti implementoimaan, ja siinä oli tarkoituksena siis lopettaa fossiilisten käyttäminen energiantuotannossa kokonaan tai liikkumissa tai missä tahansa. Ja jälleen kerran niin kauniit puheet ja idealismi törmäs todellisuuteen, ja todellisuus tälläkin kertaa voitti. Et nyt on käytetty, Saksa on tiettyjen laskelmien mukaan käyttänyt yli 1 000 miljardia euroa tämän Energiewenden ruokkimiseen, ja siinä on erilaisia tuulivoimatukia ja aurinkosähköasennustukia ja kaiken näköisiä erilaisia kompensaatioita, ja halutaan purkaa keskusjohtoisesti ydinvoimalat ja kaikkea muuta, ja nyt ollaan siinä tilanteessa, että jos nyt tulee kylmä talvi, niin kukaan ei tiedä, mitä Euroopassa tapahtuu. Energiahinta saattaa räjähtää ihan taivaisiin. Saksassa maksetaan toki jo muutenkin 3-kertaista hintaa energiasta verrattuna, vähintään siis 3-kertaista. Just tuossa katoin, niin olikohan 330 jenkkidollaria megawattitunnilta, ja Tanskassa, joka on myös vahvasti tuulivoiman nojaava, tai heidän energiapaletti on vahvasti tuulivoiman nojaava, niin siellä sama homma. Mutta ongelma on vaan se, että kun ajetaan perusvoimaa alas, eli ydinvoimaa, niin sitten joudutaan paikkaamaan joka tapauksessa fossiilisilla, ja nythän Saksalla ei sitten päästöt alene, vaikka niin oli idealistiset ja kauniit puheet. Mutta eikö se mene näin, että sitten vaan laaditaan yksi elpymispaketti, ja Kajaanin mummo maksaa sen jälkeen. Ja näinhän on käymässä, siis Euroopassa, EUn tasolla
tällä hetkellä sorvataan tukipaketteja, koska köyhimmät eurooppalaiset uhkaa kuolla kylmään talvella, niin. Koska energiahinta nousee niin pahasti, niin jälleen kerran, että ensin keskus ohjattiin kaikki päin helvettiä ja sitten rakennetaan uusi tukipaketti, kyllä. Jolla yritetään pelastaa. Joo, ja mikä tässä on kauheinta, niin täällä on tämmöinen niin kuin taksonomia, eli siis tota, siellä päätetään, siis toivottavasti Ranska, joka on meidän niin kuin kaveri tässä, koska se on täynnä ydinvoimaloita, niin siellä on niin kuin nyt päätetty sillä, että vedetään nyt ruksit tuon ydinvoimaan yli niin kuin uusiutuvana ja vihreänä energiamuotona, koska Saksa. Mutta tota, jos me mennään kimppaan Ranskankaan, niin tota, tämä ehkä saadaan nuijittua sieltä niin kuin pois. Mutta siis mä sanoisin tässä, että historiahan mahdollisesti tulee tuomitsemaan nämä käänteet niin kuin hassulla tavalla. Ehkä tämmöinen pikku kompakysymys tähän alkuun. Et tiedättekö te, mikä on itsekkyyden muistomerkki Töölönlahdella? Ja tiedättekö te, kuka on niin kuin Britannian suurin ekomodernisoija? No ensimmäisen tiedän, mutta mäkin tiedän sen ensimmäisen. Joo, mutta tämä ekonomodernissa on tietysti Maggie Margaret Thatcher. Hän lopetti tuon hiilivoimalan Englannista. Kukaan ei uskonut, mutta hän vaan päätti, että olkaa lakossa niin kauan kuin haluatte, niin hiilivoimala talassa. Se oli suuri visionääri. Oikeisto pidettiin pahana, mutta olikin suuri voittaja. Ai että, sydän sykki. Mutta itsekyyden muistomerkki. Niin, no siis itse kyllä muistomerkki, mä en tarkalleen, mä en ole ikinä käynyt katsoa sitä livenä. En tiedä, joo, eli siellä siis sehän oli toi, no, joka putosi vihreästä pois siis, joka joo, sinne. Joo, kyllä, eli siis tää on, pistettiin, pistettiin tuota, semmoinen nimet niille ketkuille kansanedustajille, jotka kehtasivat ehdottaa Suomeen lisää ydinvoimaa. Joo. He olivat itsekkeitä silloin, mutta kyllä. Nyt kun sitä katsoo sitä samaa plakaattia, niin voi katsoa, että olipas siellä tyhmiä ihmisiä, jotka vastusti tätä järkevää vihreää energiamuotoa. Oliko se pelkästään ydinvoima vai oliko se jonkun näiden projektien niin päätökselle? Se oli. Joo, se oli näitä ydinvoiman lisäämistä, mutta no nyt se voidaan niinku tulkita, että tämä itse asiassa nämä flipataan, eli tehtiin tämmöinen good guy Sauron flippi. Niin, kunniamerkki, mutta siis onhan tämä, siis, että et, eurooppalaiset vihreät ja yleisesti tota vasemmistohan on ollut todella, todella kummallista tässä omassa energiapolitiikassa niin Suomessa kuin yleiseurooppalaisestikin, että nyt on nimenomaan uhkana se, että kun, jos Grüne ja nämä muut pääsee päättämään, niin tuota, ehkä jopa EU on tästä kestävän onko se kestävän energian taksonomia vai miksi sitä sanotaan, niin, että jos siitä niin, se on tukimekanismi, josta ydinvoimaa nyt yritetään näiden oman elämänsä ilmastopuolueiden ja tiedepuolueiden voimi ajaa ulos, ja jos se onnistuu, niin se on tietenkin takaisku ydinvoimaa investoinnille, mutta samalla tavalla täällä Suomessa, että ne, jotka on koviten kehunut olevansa ilmastopuolueita tai ilmaston puolella ja ympäristöpuolueita ja tiedepuolueita ja kaikkia muita, niin on kategorisesti rakentanut koko kannatuksensa sen varaan, että he vastustaa ydinvoimaa. Joo. Ja on kävellyt monta kertaa ulos vielä hallituksestakin sen takia. Joo, siis no, ei ole olemassa sellaista kuin tiedepuolue. Että käytännössään se menee niin, että tieteen tulokset poimitaan aina silloin julistaudutaan tiedepuolueeksi, kun tieteen tulokset sattuvat tukemaan omaa ideologiaa mukaan. Paitsi täällä on tämmöinen lahjomaton tiedepaneeli. Meillä tietenkin tämä on. Hei, mutta tulevaisuus on nuorissa. Nyt meillä on tämmöinen kansanliike, jossa nuoret on tuolla niin kuin Manskulla, istuu kadulla ja tekee vaatimuksen, ehkä ne vaatii ydinvoimaa, mä nyt vähän epäselvää, mutta ilmeisesti pitäisi olla ilmastohätätila ja ehkä se niin kuin kadulla istuminen nyt ei niin kuin laukaise vielä tätä tässä maailmanparannusta. Ehkä tämä niin kuin on hyvä aasisilta nyt tähän elokapinan tapaukseen ja milloin se eilen se jo hajotettiin, mutta ehkä se tänään jatkuu, menee tiedä. Mutta siis tämä, että kukaan ei oikeastaan tiedä, että mitkä heidän konkreettiset keinot on. Että heillähän on siis kolme vaatimusta, on niin kuin lisää demokratiaa tämmöisten kansalaispaneelien kautta. Hämmästyttävä. Musta tuntuu, että se on vähän semmoista taas niin kuin uudenlaista sosialismia ujutettuna vähän uudenlaisessa paketissa. No sitten hiilineutraaliusta, kansallinen hiilineutraaliusta vuoteen 2025 mennessä, eli mitä 4 vuotta, 3 vuotta aikaa. Ja sitten oli vielä ilmastohätätilan julistaminen. All right. Joo, mutta nämä on ilmeisesti. Mutta miten näihin päästään? Siis ok, että ilmastohätätila, no se on kun eduskunnassa semmoinen julistetaan ja sitä, se on sitten tässä semmoista käsiheiluttelua, että no mitä. Hiilineutraaliustavoite, erittäin hyvä tavoite sinällään, mutta aikaraami ja keinot puuttuu. Tai siis aikaraami on, mutta keinot puuttuu ja se mua on tässä niin kuin hämmentää. Tässä joo, mutta tämähän tämmöistä reipasta oppositiopolitiikkaa, kansalaisaktivismi, että hallitus ei nyt oikein osaa. Ja siellä Sanna Marin muuten siis sanoi, mikä minusta oli
oli ihan hienoa, että hänen mielestään kyllä lakia pitäisi noudattaa. Mutta ajatella yksi ministeri. Joo, mutta musta tuntuu, että oliko se Ohisalolla nyt ihan näin jyrkkää tuota, niin kuin lain tuota, kunnioitusmielipidettä kuitenkaan. Siis Ohisalohan ei saanut, se oli Sanna Ukkolan haastateltavana hän siis. Se oli käsittämätöntä kiemurtelua, kun ei pystynyt sanomaan, että hän tuomitsee lain rikkomisen. Ja nyt tässä on siis logiikka se, että kansalaistottelemattomuus tarkoittaa, että rikotaan lakia, mutta kuitenkin tavalla, jossa ei synny uhreja. Ja tällä tavalla sitten ajetaan jotakin yhteiskunnallisia päämääriä. Ja nyt sitten Ohisalo sanoo, että tämmöistä hän ei voi oikeastaan tuomita, koska hän antaa oikeuden näille mielenosoitteille. Mä ymmärsin, anteeksi kun otan jälleen kerran kiihottaminen kansanryhmään. Kovennettava tälle mieleen. Kiihottaminen kansanryhmään vastaan laki on uhriton rikos. Eli sen voi ajatella, että se on kansalaistottelemattomuutta. Että jos sitä käytetään osana mielenosoituksia, niin silloin se on kansalaistottelemattomuutta. Ja näin ollen, jos esimerkiksi natsit kulkee tuolla heiluttamassa natsilippuja ja syyllistyy kiihottaminen kansanryhmää vastaan lain rikkomiseen, niin Maria Ohisalo ei oman logiikkansa mukaan voi tuomita sitä. Koska se on hei, nyt on pakko lopettaa tällä, mutta kuulemma, hei, nyt saa taas tanssia. Mä haluan sen verran käyttää tätä niinku vielä lisää. Oot niinku siis siinä mielessä oikeasti, että mun mielestä on hämmästyttävää, että siis sisäministeri Maria Ohisalo ei kykene tuomitseen laittomuutta. Mä ymmärrän siis sen koko keskustelun kansalaistottelemattomuudesta ja siitä, että miten sanoi omalla YouTube-kanavallakin, että jos pitää vaikka nousta tyrannimaista hallitusta vastaan tai jotain muuta, niin on tietenkin tilanteita niin kuin maailmanhistoriassa ja kansallisvaltiossa, missä on niin kuin ainakin jälkikäteen on hyvin oikeutettuakin tai filosofisesti oikeutettua rikkoa lakeja. Mutta se, että musta tuntuu, että Ohisalo ei aivan täysin ymmärrä, että mitä nämä ministeri-instituutiot tarkoittaa. Että hän ei ole yksityishenkilö. Hän ei voi tehdä sisäministerinä puoluepolitiikkaa silloin, kun hän on niinku sisäministerin roolissa, vaan hän edustaa meidän julkista valtaa. Ja julkisen vallan on loogisesti oltava sitä mieltä, että lakeja täytyy noudattaa. Eikä varsinkaan sisäministeri voi jakaa tämmöisiä lupia, että no nyt kun tämä porukka ajaa tämmöisiä juttuja, jotka on mulle mieluisia tai mun kannattajille, niin en mä näitä pysty tuomitteen, mutta sitten ne natsiliput ja ne muut, jotka on sitten eri juttuja, niin ne sitten voidaan tuomita. Joo. Kyllä jyrkästi. Mutta tässä oli siis aika hyvä pointti tuolla Markku Jokisipilällä, jota haastattelin. Hän sanoi, että saattaa olla kysymys siitä, että vihreillä on intressi pitää tämä elokapina tämmöisenä kansalaisliikkeenä, koska se lähtee voimakkaasti tuomitsemaan sen, niin voi olla, että ne perustaa oman puolueen. Ja silloin tämä puolue on selvä uhka vihreille, koska ne käytännössä taistelee samalla agendalla, joten niin kauan kuin vihreät onnistuu pitää sen vaan tuommoisena kansalaisliikehdintänä hyväksymään sen, niin se on heidän etujensa mukaista. Joo, ehkä niin kuin, tavallaan kyllä ei. Ehkä pikkusen niin kuin far-fetched, mutta sitten taas vihreillä on pitkä historia niin kuin puolueena tämän kansalaistottelemattomuuden ja lainrikkomisen ja kaiken muun puitteissa niin kuin tämmöisillä kansalaistottelemattomuusjutuilla. Et teoreettisesti se voisikin olla, että heillä on sen verran vielä risupartaradikaaleja siellä, että ne voisi sitten lähteä niin kuin muihin porukoihin. Vähän niin kuin, että SDPkin joutuu Antti Rinteen johdolla omaksumaan intersektionaalisen feminismin, ettei sitten taas nuoret naisäänestäjät lähde vihreisiä vasemmistoliittoon. Joo, mutta yksi asia tuli vielä mieleen tästä tämän elokapinan näistä esittämistä vaatimuksista, joka on tämä kansalaispaneeli. Niin meillähän on kansalaispaneeli 4 vuoden välein, joka käy siis jopa miljoonat ihmiset ottaa osaa siihen kansalaispaneeliin. Ne on väärät ihmiset. tämä on vähän niin kuin huolestuttaa, että nyt ruvetaan rakentamaan jotain kansalaispaneeleja, jotka sitten ohjaa meidän eduskunnan toimintaa jollain painoarvolla. Että se vaan, että me luotaisiin tämmöinen kansalaispaneeli täydellisistä maallikoista, joita sitten koulutetaan ensin. Sitten on fasilitoijat, jotka fasilitoi keskustelua, ja sitten keskustellaan ja paneeloijaan, ja sitten siitä tehdään jonkinlainen julkilausuma, josta vääjäämättä tulisi aina semmoinen, että et jos eduskunta ei teekään, niinkö tämä paneeli on neuvosto. Jos eduskunta ei teekään, niinkö neuvosto on päättänyt parhaaksi, niin sitten on hirviä möykkää, että miksi ne ei kansanvaltaa kunnia. Joo, mä en oikein tiedä, miten tämä elokapina on ottanut huomioon sellaisen vaihtoehdon, että tämä kansalaispaneeli päättää,
päätyisi eri lopputulokseen kuin mitä he haluavat. Niin. Mä luulen, että siinä on joku ajatus taustalla. Eiköhän neuvostot pureta sitten pikavauhtia, jos ne päätökset on vääriä. Näin se menee, joo. Mutta mikä se oli? Niin, tuossa Ukkolakin haastatteli mua tuossa silloin, kun korona oli alkamassa. Se pyysi jotenkin se ajatus ja keskustelu siihen, että mä päädyin niinku analysoimaan ministerien neuvottelutaidot. Sitten mä kieltäydyin tästä pelistä, kun päästiin Krista Kierron kohdalla. Mä sanoin vaan sitten, joka on mun mielipide, että mun mielestä hänen kommunikaatityylinsä ei ole kovin selkeä. Ja eihän se ole. Aika neutraalisti. Joo, se oli lineaaritelkkarissa, siellä pitää olla. Ivan, lineaaritelkkarissa siellä pitää olla. Sovinnainen. Joo, kyllä. Kyllä. No mutta nyt pientä semmoista niinku ovenavausta tälle niinku toimintayhteiskunnalle fyysiseen, että me saadaan hei tanssia. Tanssia laulukielto päättyy. Jumalauta, otsikko tänään Helsingissä. Joku uskonnollinen dystopia, saatana. Tuohan niin voisi olla siis hetkinen, Talibanhan voisi ilmoittaa. Niin joo, kyllä. Punainen Taliban-hallinto alkaa höllätä rajoituksia. Joo, voin kuvitella siis, tuohan oli, tänään meillä oli tuolla Uutisaamussa vieraana tangokuningas vuodelta 2014, jonka nimeä nyt tämä muista, mutta hän on keikkaillut tässä koko ajan kehäkolmosen tuolla puolella ja kertoo, että ei siellä ole mitään tanssialaulukieltoa ollut tähän mennessäkään. Että ehkä Krista Kiuru on ymmärtänyt, että saatana ne tanssii vaan, vaikka mitä tekisi, että menköön sitten. Mikä sitten. Mutta onhan tämä siis niinku erittäin hyvä aloitus ja aihe siinä mielessä, että meillä on kuitenkin rokotekattavuus alkaa olla aika huima. Oliko niin, että peräti Norjassa, Tanskassa on alempi rokotekattavuus, mutta siellä on jo avattu yhteiskunta täysin ja muuta. Ja mä ymmärrän, että tämän pandemian aikana on ollut pakko jonkinlaista varovaisuusperiaatetta noudattaa ja rajoittaa silloin, kun ei vielä paljon tiedetty, ei ollut rokotteita ja kaikkea muuta. Mutta nyt mä tiedän paljon enemmän. Rokotekattavuus on hyvällä tolalla, eikä ne 12-vuotiaat siellä baareissa niin kuin käy tanssimassa tai juopottelemassa. Että se, niin kuin, et mä en ymmärrä vaan, että miksi esimerkiksi viime viikonloppuna oltiin erään ystäväni panimoavajaisia juhlimassa ja käytiin sitten naapurin taproomissa ja 12 ovet säppiin ja niin ulos. Ei mun mielestä tuossa ollut pitkä aikaa enää mitään oikeita perusteita rajoittaa ihmisten elinkeinon harjoittamista tai oikeastaan mitään muutakaan, että silloin alkuun se oli ymmärrettävää, kun ei tiennyt mikä hirviövirus sieltä tulee, että vuotaako kohta silmät verta ja kaikki tukehtuu 3 minuutissa. Perusviikonloppu. Joo. Sunnuntai-aamu. Mutta sitten aika nopeastihan selvisi, että näin ei ole, että okei, että ei saa verrata influenssaa, no ei ole ihan influenssa, mutta ei nyt kyllä mikään ebolakaan. Ja sitten kun on rokotteet sun muut, niin se, mä sanoin kyllä, että Tegnell on ollut alusta saakka periaatteessa oikeassa. Jumalauta. Hänen, joo, Somi irtisanoutuu heti, sanoo, että leikkaa tämän kotaan. Mä käyn kyllä varsinaisesti allekirjoita sitä. Ota, mä perustan. Tegnell siis, se mitä Tegnell sanoi alun perin on se, että tämä virus tulee leviämään koko yhteiskuntaan, sitä ei voi pysää. Mutta se oli selvä. Se oli oikein. Hän sanoi, että se tulee kestämään noin 3-5 vuotta ennen kuin se ikään kuin rauhoittuu semmoiselle normaalille viruskiertotasolle, millä vaikka A-virus tällä hetkellä on. Kaikki tulevat sen saamaan. Vain pieni osa menehtyy ja se on sieltä vanhemmasta päästä. Ja tälle logiikalle Ruotsi perusti oman strategiansa. Mm. Ja ajatus oli se, että suojataan se väestön osa, joka on altis niin kuin suurelle riskille tässä. Tämä logiikka on hyvä ja se ottaa huomioon todellisuuden. Ainut ongelma siinä oli se, että he epäonnistuivat siinä. He epäonnistuivat pitämään sen viruksen vanhusten kotien ulkopuolella. Mm. Ja siitä syntyi tämä valtavat, tai siis kuolleisuuspiikki Ruotsissa. Tästä analyysistä mun mielestä siis, tässä on tavallaan paljon järkeä, mutta sitten tästä puuttuu hyötykustannusanalyysi tavallaan, että en minäkään, vaikka mä oon tämmöinen perusterve 40, niin en olisi heittänyt kruunaa tai klaavaa sen kanssa, tai heittänyt noppaa, että saanko mä sen long covidin, tai saanko mä jotakin hermovaurioita tai jotain muuta. Se on niin kuin mun mielestä siihen asti, kun on se toinen rokote on annettu, ja on niin kuin tutkitusti tiedetään, että se vakavan tautimuodon riski on pieni, niin mun mielestä tietyt rajoitteet oli täysin perusteltuja. Siinä, missä olisi voitu mennä paremminkin, niin oli just tämä vanhusten kotien ja muiden niin kuin kuplauttaminen silleen, että he pystyvät kuitenkin keskenään olemaan mahdollisimman paljon. Mm. Että olisiko pystytty esimerkiksi rahallisilla insentiiveillä mahdollistamaan se, että osa hoitajista olisi ollut vaikka viikon putkeen 24/7 niin kuin tavallaan vuorossa siellä kuplassa ja sitten he pääsee pois ja karanteeniajan jälkeen he pääsee takaisin sinne hoitotyöhön, että olisi semmoinen rotaatio saatu esimerkiksi vanhusten koteihin tai jotain muuta. No tätä on nyt myöhäistä viisasta. Tässä 10-kertaisesti kuoli ihmisiä. Mä muistan, että se oli todella hämmentävää. Siellä oli täyskultti, se Tegnell on vieläkin kultin ylipappi ja sen, hänen pomonsa niin kuin, kahdestaan siellä niin kuin vetänyt sitä. Ja
Sitten mä muistan tässä niin kuin pahimpaan korona-aikaan, niin kyllähän siellä niin kuin, mäkin kyselin mun kavereilta Ruotsista, eikö te nyt yhtään kylmää, että sä menet sinne niin kuin baariin ja kuntosalille tuossa. Ja nyt just nämä long covidit ja 10-kertaiset kuolemat, niin ei se nyt ole mitenkään niin kuin ollut toimiva strategia. Siis se strategia oli toimiva ainoastaan epäonnistui toteutus. Että se strategiahan itsessään oli, strategia oli toimiva, että niin. Ei kun, siis tässä on kuitenkin se, että tämä toteutus, joka Suomessa on nyt valittu, jos me lasketaan laatupainotettu 4 vuoden kustannusta. Se Suomessa on keskimäärin, tai siis se on jossain 50 tonnin kieppeillä suurin piirtein, mikä normaalisti terveyspolitiikassa hyväksytään. Eli esimerkiksi Jyrki Kasvi, hänellä on parantumaton syöpä, ja hänen tätä syöpäänsä oltaisiin voitu, hän siirtyi terminaalivaiheeseen siinä yhdessä vaiheessa. Mm. Tiedettiin, että siihen on olemassa jonkinlainen lääkitys, mutta se lääkitys on helvetin kallis. Ja Suomen valtio ei kustanna tällaisia lääkkeitä ihmiselle, koska laatupainotetun elinvuoden kustannus nousee liian korkeaksi. Kyllä. Ja tämä sama logiikka ei päde koronassa. Jos me laatupainotetun 4 vuoden kustannus on jossain 50 tonnin kieppeillä se maksimi, mitä Suomen terveyspolitiikassa ollaan valmiita maksamaan. Koronan tapauksessa se oli jossain vaiheessa huiteli 250 000. Joo, ja saattoi olla enemmänkin. Mutta tässä on niinku pointtina se, että nyt ei voi tavallaan sanoa, että no Tegnelli oli oikeassa tai Suomi oli oikeassa, vaan kyllähän se niinku keskitie sieltä löytyy. Et meillä tehtiin niinku, rajoitustoimenpiteet oli esimerkiksi väärän tyyppiset. Meillä veettiin vaan kaikki niinku kiinni ja that's it, vaikka esimerkiksi jos ravintoloissa olisi pystytty järkevillä etäisyyksillä ja hygieniahallinnalla olisi pystytty pitämään ravintoloita auki, jopa yökerhoja olisi pystytty pitämään auki, kulttuuritapahtumia, tapahtuma-alaa, niin kuin mitä tahansa, että tavallaan me ammuttiin yli, Ruotsissa tehtiin vähän liian vähän ja jos olisi tämmöinen. Mä oon yrittänyt puhua myös tässä sote-uudistuksessa ja tuossa varsinkin hoitajamitoitusuudistuksessa, että asetettaisiin standardi ja pyrittäisiin siihen standardiin, niin silloin tulee hyviä tuloksia. Mä nyt vaan veetään niin kuin sokkona, kun ei ole oikein strategiaa, ei ole oikein tähtäintä, ei tiedä mitä edes halutaan, kunhan tehdään vaan jotakin ja sitten saadaan epätäydellisiä tuloksia. Se on taloudellisesti, kyllähän Ruotsissa oli niin kuin ne intensiivihoivayksiköt ihan täynnä, kun Suomessa oli kapasiteettia koko ajan. Kyllähän se oli todella kallista, että kyllähän ne niin kuin maksoi sitä kautta ja sitten nämä Long COVID tulee maksamaan ihan helvetisti varmaan Ruotsille verrattuna meihin. Niin, noin. Mm. Mutta 7 miljardia otetaan nyt ensi vuonna lisää valtion alijäämää, koska pitää hoitaa koronan jälkioireita. No se nyt on niin. Täyttä paskaa. No. Sillä ei kyllä mitään tekemistä. Hei, mutta tuliko meille hetkellä tämmöinen niinku konfrontatioinen tunnelma? Jumala, ota sitä, eka siitä huolimatta kaikki oli oikeassa. Niin, kyllä. Se on tärkeää. Se on tärkeää. Mutta joo, ehkä voisi ennen loppukaneettia niin vielä vähän pohdiskella. Että tosiaan tällä hetkellä käydään politiikassa semmoista tahtojen taistoa ja aatteiden vääntöä ja oikeastaan propagandasotaa siitä, että meneekö meillä hyvin vai eikö meillä mene. Että hallituksen propagandassa meillä menee aivan helvetin hyvin ja me on hoidettu kaikki asiat todella todella hienosti, mutta silti täytyy ottaa pirusti vielä velkaa. Tänä vuonna, ensi vuonna suunnilleen samaan verran, ehkä ollaan kroonistettu tämmöinen noin 8-10% alijäämä tuonne valtion budjettiin, niin mun mielestä nämä on pikkusen niin ristiriitaiset nämä, että ensin kehutaan itseä, mutta sitten täytyy kuitenkin pirusti velkaelvyttää ihan vaan, että selvitään tästä kriisistä, vaikka kriisiä ei olekaan, kun se on hoidettu niin hirveän. No mä katsoin eilen A-studion, siellä oli Elina Lepomäki ja Lee Anderson. Valtonen. Nykyinen Valtonen, siis väittelemässä ansiotuloverotuksen alentamisen argumenteista. Ja siis Lee Andersonin argumenttihan on se, että kun ei ole suhdannepoliittista syytä, eli on sellainen talous mylvii hyvin, niin ei ole mitään syytä laskea ansiotuloveroa, jotta ihmisillä olisi rahaa enemmän, koska muutenkin rahaa. Yep. Ja tässä on se logiikka, että ainoa syy laskea ansiotuloveroa on se, että halutaan talouteen lisää potkua. Mutta siis, eli sellaista syytä ei ole, että haluttaisiin ihan muuten vaan, että ihmiselle jäisi rahaa. Saisi, niin. Mä tästä twiittasinkin, että tämä on aika mun mielestä, kun puhutaan, vihreät ja vasemmistoliitto on puhunut näistä kylmäävistä ja pelottavista oikeistolaisista ihmiskuvista, jotka on siis pelottavia ja kylmääviä ja kaikkea muuta pahaa, niin mun mielestä ei kyllä paljon kylmäävämpää ihmiskuvaa ole kuin se, että ajatellaan ihmisiä jonkinlaisena niin kuin valtion toiminnan mahdollistajana. Tämä on niin kuin meidän ainutkertainen elämä olisi vaan tuottaa rahaa tälle koneistolle, joka sitten kaikessa viisaudessaan niin kuin tekee päätökset meidän puolesta. Niin, siis mä oon miettinyt tätä, että verottaminen on toisin, verottaminen ensinnäkin aina väärin, mutta se on joskus pakollista. Mm. Ja silloin kun sitä pakollisesti joutuu joskus tekemään, niin niiden ihmisten pitäisi tuntea valtavaa huonoa omaa tuntoa. Kyllä. Niin kuin
hyvin vastentahtoisesti sitä tehdä. Kyllä mun mielestä... Mutta se ei mene ollenkaan, niin miten kylmäävää on, että jotkut tekee hymyssä suin sitä. Jep, kyllä kansanedustajien siis tavalla, että jos puhutaan verotuksen filosofiasta, niin kyllä mun mielestä kaikkien kansanedustajien pitäisi olla pahoillaan siitä, että anteeksi, kyllä, että me joudutaan ottaa teiltä, niin kuin tämä on vaan pakko nyt näin, tehdä, että me saadaan. Mä oon samaa mieltä. Mauri Kotamäki valisti mua tällä viikolla tätä kirjoittamalla blogin, että tähän puolikeynesialaista toimintaa, siis että... Joka vasemmista toimii sillä, että joka ikisessä tilanteessa menojen kasvattaminen on ainoa oikea kyllä, vaihtoehto. Kyllä. Ja sitten joka ikisessä tilanteessa verojen kasvattaminen sieltä marginaaliveron yläpäästä on ainoa oikea vaihtoehto. Kyllä. No näinhän tämä on toiminut jo monet vuodet. Siis ihan just tällä tavalla, että no nyt kun tuli dippi, niin piti ottaa paljon velkaa ja paisuttaa julkisia menoja. Ja veroelvytystä ei saanut tehdä, että veroja olisi alennettu, vaan ne täytyy jakaa julkisen sektorin kautta ihmisille. Ja nyt sitten kun kriisi on helpottanut, niin silti täytyy ottaa vielä velkaa ja silti asuttaa vielä julkista sektoria. Mutta miettikää, sitä mä oon miettinyt, että jumalauta, ne on taitavia argumentoimaan, koska he joutuvat puolustamaan asiaa, joka on täysin järjetön. Joo, kyllä. Mutta sitä huolimatta ne tekee sen helvetin hyvin. Mutta niin, no, kysehän on niinku tunnevetoisesta argumentoinnista, että vihreät erityisesti silloin Ville Niinistön kaudella niin teki sitä taidetta, että kuinka hyvin demagogia pystyy puremaan kansalaisia, sen takia he nousi lähes 80. Mutta miten tämmöinen kylmä ja julma vasemmistolaisdialogi voi pysyä yhteiskunnassamme pystyssä? Et eikö tämmöinen lämmin oikeistolainen aate voisi toimia. Se on hienoilla kiertoilmauksilla. Se on siis hyvinvointivaltio, on kiertoilmaus minisosialismille. Niin, tai no ei edes minikään välttämättä niin paljon. Että ei, kyllä aika isolle sosialismille alkaa olla ennenkin. Mutta käytinkö me siinä ykkös- vai kakkosjaksossa sitä läpi, että meillähän siis opetetaan tämä ihan peruskoulussa. Meillähän siis institutionaalista on sen opettaminen, että valtio on hyvä ja julkinen sektori on hyvä ja hyvinvointi syntyy verotuksesta ja mitä kaikkea niin kuin typeriä lausahuksia tässä on viime vuosina kuultu. Et kun sulle koko sun elämä kerrotaan, että kaikki hyvä syntyy julkisen sektorin toiminnan funktiona, niin sitä on parikymppisenä niin kuin aika vaikea enää kyseenalaista hirveän paljon. Et sen takia niin kuin, no, se on se vastaus. Suomessa ihmiset opetetaan hirvittävän valtioriippuvaisiksi ja valtioläheisiksi silleen, että ihmiset ei luota itseensä, että kun me tehdään kunnolla duunia ja me tehdään oman elämän eteen ja oman hyvinvoinnin eteen juttuja, niin silloin tapahtuu hyviä asioita ja meidän elämä muuttuu paremmaksi. Ja ei se tietenkään täällä pidä silleen paikkaansakin, kun valtio vetää saman tien välistä kuin vähän niin, jotain duunia. Valtiota pitää ajatella vihollisena tai pakollisena pahana, jota on silloin tällä aina pakko hyödyntää. Mutta leikataan se vihollinen sitä pois ennen kuin me tulee KRP tänne kyselee vaikka. Hei, meillä ei vielä ollut siis identiteettipolitiikka jaksoa, niin nämähän on siis ne ihan klassiset kamaa, että me käytetään nyt tätä, flipattiin nämä kaikki adjektiivit toisinpäin, että se on ihan ok vähän leikitellä näin. Ja siis tämähän on tämä nykynäyttelijä denialismia, kun me ollaan niin kuin tieteellisiä. No niin, hyvä. Kiitos tästä taas kerran. Palataan ensi viikolla asiaan. Kerta kaikkiaan. Kiitos.